Ruotsi on lefki ja tänään, koska on hyvä ilma ja 8 lämmintä, niin me ajateltiin hieman, että koska on se 8 lämmintä, niin täällä arkussa on meidän tämän päivän työväline. Mä annan 10 sekuntia aikaa mennä kommentteihin kirjoittaa, että mitä me tullaan tänään tekemään. Jos ette vielä arvanneet, aletaan totta kai maalaamaan arkkua. Ja me maalataan tää siksi, että pelkkä tommonen normaali arkku voisi olla hieman tylsä. Me maalataan. Voisi ottaa lisää. Niin koska tätä maalia on noin vähän, niin meidän täytyy vähän säästellä sitä. Mä käytän tästä mahdollisimman paljon tästä yhdestä. Tästä tulee kyllä hieno tähän maaliin. Ja kun tää maali näyttää tuolla purkissa niin paljon joltain toffeen fanukkaalta. Jos ei olisi maali purkissa, niin mä voisin vaikka luulla sitä toffeen fanukkaaksi. Kun näette minkä väristä tää on. Ja muistakaapa toki katsoa video loppuun asti. Tulee aina tänne yläreuna. Ja noja voidaan siirtyä seuraavaan seinään. Nyt on kahvat, arkun pidikkeet, arkun kannen pidikkeet ja lukon tämä pidike. Sitten voitais alkaa kiinnittää niitä tähän arkkuun, joka on kuivunut näillä ketjuilla.
Esitän, että arkun kansi ei avaudu liikaa, nyt se on laudalla. Niin kun me porotaan nämä ketjut kiinni, niin sitten tää arkun kansi ei avaudu liikaa. Laitetaan ketjut kiinni. Nyt on ensimmäinen kiinni. Laitetaan vielä toiselle puolelle samanlainen. Nyt on ketjut paikoillaan ja seuraavaksi kiinnitetään tämä. Kiinnitetään lukon pidike. Nyt mitataan arkun leveys 42, joten mä piirtän kynällä viivaa 20. Miksi tää mitta tippuu? Niin 42. Laitetaan tuohon. 21. On. Siellä on viiva. Ja siihen me kiinnitetään tämä. Onkin tollaan. Toi itse asiassa mitäs? No, tuohon kohtaan suurin piirtein. Nyt kun me saatiin tämä kiinnitettyä, niin kun me nyt tää arkku suljetaan, niin me saadaan tuon avulla mitoitettua, että minne tää tulee. Ja porata se siihen kiinni. Joten porataan se kiinni tähän arkkuun. Täydellistä! Kahvat enää! Nyt kun kiinnitetään kahvoja, niin kuin huomaatte, täällä on reikä. Eli meidän täytyy ruuvata tämmöiset ruuvit, mutta sitä enemmän meidän täytyy porata reijät noille ruuveille. Joten porataan reijät. Mitataan kahvan reikien etäisyys. Toi 2 senttimetrin kohdalla ja toi toinen on 11,5 kohdalla. Joten se tekee 9,5. Näiden väli on 9,5 senttimetriä. Joten piirretään pisteet 9,5 senttimetrin väliin. Nyt, koska on reijät porattu, laitetaan ruuvilla kahva kiinni. Tuossa. Meillä on liian lyhyt ruuvi. Joo, tää ruuvi ei yhtään mihinkään riitä. Täytyy hakea uudet tämmöiset pidemmät ruuvit. Koska eihän tämä yksilö riitä tänne, jotta voitaisiin porata kahvat kiinni. Ei löydy oikean mittaisia ruuveja, mutta löysimme pidempiä ruuveja. Nyt voidaan kahvan kiinni kuvata. One eternity later. Kattokaa nyt kuinka upea tää arkku on. Se on toinen kahva. Ja kun me avataan arkku, tässä on lukko. Ja sit kun me avataan se, niin tadaa! Tää on kyllä yksi ensimmäinen tämmönen pitkä video, niinku sarja. Vähän niinku, ja ensimmäinen tämmönen iso työ. Ja kyllä mä sanon, että me onnistuttiin aika hyvin. Kiitos kun katsoitte videon. Tykätkää videosta, tilatkaa kanava, laittakaa hyvää ja kivaa kommenttia. Ja musta oli todella kiva rakentaa arkkua. Ja tässä kun muutama videohan tässä tuli, kun tätä arkkua rakennetaan. Niin kyllä mä sanoin, että toi arkku oli tän vaivan arvoinen. Ja eihän tuohon mennyt kuin joku 35 euroa ja 50 euroa, jos työkalutkin lasketaan. Ja arkku. Hienous. 5/5. Vaiva. Ei se hirveän iso vaiva ollut. Ja niinku, kuinka kallista rakentaminen oli, niin ei sekään ollut kauhean kallista. Tai no, oli se. Mut